Eräässä vanhassa työpaikassani jaoin jokin aikaa huoneen Jukka-nimisen miehen kanssa. Jukka oli sellainen 60-vuotias, hieman rujonoloinen kaveri. Sellainen, josta moni saattaisi käyttää nimitystä katujen mies tai rantojen mies. Tässä tapauksessa ulkonäkö kuitenkin petti, sillä Jukka oli hyvin ystävällinen ja sydämellinen mies. Siinä töiden lomassa kahvi- ja lounastauoilla me tutustuttiin paremmin toisimme ja kuulin sitten Jukan lapsuudesta ja nuoruudesta, jotka oli varsin karuja. Isä oli menettänyt hermonsa sodassa. Hän joi ja käyttäytyi väkivaltaisesti vaimoaan ja lapsiaan kohtaan. Jukankin isä oli monta kertaa pahoinpidellyt. Jukka kertoi eräässä tilanteesta, jossa hän oli ajatellut kuolemansa. Isä oli lyönyt hänet maahan eteisen lattialle ja potkinut ja seissyt pomppinut hänen päällään. Jukka oli maannut siinä tajunnan rajamailla ja ehtinyt jo ajatella, että tästä hän ei enää nouse. Onneksi isä oli kuitenkin lopettanut huomatessaan, että Jukka ei enää reagoinut mitenkään. Myöhemmin isä heitti Jukan ulos kotoa. Ja kun kotoa ei rakkautta eikä lempeyttä saanut, niin eväät elämään oli aika huonot. Ei ollut ihme, että Jukan oma kielämä oli kulkenut monen virheen ja epäonnistumisen kautta. Tällainen, kun kuulin tämän, niin se hämmästytti mua, koska olin aikaisemmin jo kuullut monta kertaa, kuinka Jukka kävi usein hoitokodissa katsomassa isäänsä. Hän syötti muistisairasta isäänsä, kampasten hiukset ja piti huolta isän asioista. Kun sitten kysyin, että miksi sä teet tällaista, että miten sä, etkö sä ole katkera tai vihainen isääs kohtaan? Jukka vastasi lyhyesti, en. Mitä hyötyä siitä olisi? Jukka oli saanut taivaallisen voiman antaa anteeksi, vaikka isä ei ollut koskaan anteeksi pyytänyt. Muistan vieläkin, kun katsoin joskus töidensä ääressä siinä hiljaa askartelevaa Jukkaa ja mietin, että vaan taivaallinen Jumalalta tuleva voima voi vaikuttaa tollaisen anteeksiannon. Että me sydämestämme annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Ylistys olkoon Jumalalle hänen armostaan ja rakkaudestaan.